Katoppa näitä. Tänään oli selkeästi tämmönen PR-lähetyspäivä, niin nyt katsotaan mitä kaikkea mä sain. Aloitetaan tästä 9 Yards-paketista. Ja mä en ollut koskaan aikaisemmin edes kuullut koko brändiä, mutta siis kattokaa näitä purkkeja. Ihan siis tosi söpöt. Tää on shampoo, sitten täältä löytyy hoitoaine ja nämä on molemmat siis kosteuttavat, mitkä toimii siis mun tukkaa aivan täydellisesti. Eli kiitos. Sitten täältä löytyy hiuslakka. Sillä mä en ihan hirveästi mitään tee, mutta enköhän mä tälle käyttöä keksi. Mut tää oli anti-frizz cream. Elikkä pörrö lähtee pois mun päästä. Kiitos. Tätä kaipasin mun elämääni. Ja sitten täällä oli vielä Heat Protection Spray. Elikkä tää tulee myöskin todellakin tarpeeseen. Kiitos näistä. Sitten olisi vuorossa Redken. Siis tää on maailman isoin paketti. Täällä oli hiusvärejä, niin mä jätin ne töihin. Mä en raahannut niitä nyt kotiin. Elikkä sen verran mä oon tänne kurkkinut. Täältä löytyy... Tää on Naked Gloss. Kaikki missä lukee Naked on hyvää. Sitten täällä on... Mä en tiedä mikä tää on. Tää on joku Heat Protection Treatment. Okei. Tätä täytyy nyt vähän tutkia. En tiedä mikä ole. Sitten oli 2 jotain uutuutta. Shampoo ja hoitoaine. En malta odottaa, että mä pääsen testaamaan nää. Ja siinäpä se. Sitten oli joku tämmönen norjalainen uutuus, mistä mä en ollut kans koskaan kuullut. Tää on saanut vaikutteita hänen iso äidistään. Elikkä nyt odotukset on todella isot, koska niin kun iso äiti on mainittu. Täältä löytyy myöskin shampoo ja hoitoaine. Ja nää huutaa luksusta. Siis kattokaa näitä. Ihan siis törkeen makeet. Mut odottakaapas tätä. Tää on upea! Siis mä en kestä. Tää on siis joku cream, mä en tiedä mitä tää tekee, mutta mä haluan vaan tän purkin mun hyllylle. Siis kattokaa kuinka hieno tää on. Oikeesti, mitä ihmettä. Tää on siis joku The Cream ja tää tekee jotain. Mä en vielä jaksa vielä lukea, koska mä haluan vaan ihailla tätä purkkia. Tää on siis ihan törkeen upea. Hei, siinähänpä taisi olla kaikki. Mä jään nyt ihailemaan tätä tänne. Ja hei, kiitos ihan sikana näistä PR-paketeista. Love it.